just RVD. This sucks, bro! Fuck! Nyt niinku niin paljon. Rybakki ja Taker, mitä vittua? Hyvä olla. Taker. Tiel Rykein. Sä pidät nyt lomaa pikkäin. Ziggleri tippuu näköjään vähän. No. Ja Jimmy Uso! This is a worthy World Heavyweight Champion worthy, yes. Challenger. Yes. Tota. Voisinkohan mä muokata tätä vielä? Voin, mutta sitten se vaikuttaa siihen taas, kun se momentumi tuo sitä lisää sitä overallia. Niin jos sä otat sieltä jonkun alempaa, niin... Joku joka on hyvällä momentumilla. Niin se on kaksi Usoa. Onko Daniel Bryanilla tai Rusevilla? Se oli number one. Se oli siinä toisena. Daniel Bryan. Mä voin mennä sitä vastaan. Mistä sitä vastaan? Haluaisin tuoda tässä vaiheessa yhden asian ilmi. Totta kai. Kerro pois. Mulla on tosi komea olo tänään. Noni. Joo. Sä on tänään komea. Joo. Ei se nyt varmaan ihan väärinkään. Ei. Teka, tänäänkin. Niin. Tää harhautti mut täysin asiasta. Tää kommentti. Niin. Daniel Bryanin kanssa muokattiin vähän tuossa rivalryä ja siellä lähtee nytten Nemesis, tai Nemesis kuin Enemy rivalry päälle. Mä en jaksanut sitä pistää ton pätkään, se oli niin vitullista veivaamista. Jatkamme tästä. Ziggler the Rock, Tyson Kidd. Oho, Tyson. What the fuck? Toi Big E on hyvä, kun se nousee tuolta. Aha, okei. Okay. Niin joo, Jimmy oli täällä vierailulla. Mä en ymmärrä, miten toi Jimmy pärjää. Ja sitten kun tulee taas Royal Rumble, niin se varmaan on siellä vittu... Niin, Royal Rumblekin mä arvan, Royal Rumblekin on kova. Se on hieno. Oi, sä et ukkaa siitä. No vittu. Ei minulla ole enää täällä lippiksiä, että minulla on jossain täällä tuli lippiskilpailu. On! That is nice indeed. Hep, ha, a hepa tata hepa de hep hepa rocket down tap the boogie to the bam bam rocket up down the boogie to the rocket the boogie to beat. Cool. Yeah. Jimmy Uso. Samoan heritage. Oh no! Look out! Pakko snappailla tässä välissä. Aivan vitun ihmeellisiä. Sim, man. Kyllä! Mitä tapahtuu? Daniel Bryan. Yeah. Backs, dabs. Nouse ylöspäin, uhakata Danielia! Nouse! Älä sinä minun koske, onko se Danieli tuo vie? No voi niin jumalauta. Jos vedät tuota vaan turpaan. Sekä. Mä oon kyllä aika hajalla. Jep. Jimmy Uso muuten vielä. Nyt vähän sitä positiivisuutta tähän. Thanks, bro. Joudun keskittyä ottaen lippikset pois päästä. Jumalauta! Dude, he's whipping your ass. Yeah. Ooh. Plats. Nice air, minä. Vittu plats. Autsista. Sanon minä. Mikä on sun lempi Pokemon? Mewtwo. Se on. Oho! Tulevas kennästä. Se meni hienosti. Niin meni. Mulla on Arcanine kyllä. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta... Onhan se hieno. Oh. Se oli aina, kun tuli tyyppi on aina hyvä. Sun pitää värjätä. Ja sen eteen pitää tehdä vähän töitä. Juu. Face first! Face! Mä tykkäsin Ivysaurista. Joo. Se toinen muoto, se oli mun mielestä tosi hieno, se kulkasauri, toinen muoto, Venusauri. Venusauri menee semmoseks taas, se on niinku Dragonite. Se on vaan vitun läski.
this is gonna return to the ring. Se on kyllä. Mä rupesin miettimään, mitä muita hyviä leffoja on tulossa. Hyvä kysymys. Ai, sä käänsit tän. Uno, dos, tres... Ei! No tres? Odotatko sä näitä... Tätä DC-universumin tuloa. Voi kyllä. Oikeastaan. Niin paljon. Onko köysissä? Oh. Onhan se. Ai, sulla on toi... Kato. Tonne. Hui! Mikä käänne? Se on signattu. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Sieltä tulee vielä. Oho! Son! Oh! Hei! Mä en tiedä, mikä ton finisheri. Ei mitäänkään. Toinen on se ylätolpalta kyllä. Mut en tiedä sitten tota... Toista. Jaha. Suotana. Huo! One, two, three, ay! Uso on kova. Se on kova. Se on vaan mies. Se on se momentumikin sen puolella. Niin on joo. Mut mä en ihan hirveesti odota tätä DC-juttua välttämättä. Ai. No. What for? Mä en tiedä. Marveli on vaan tehnyt sen oma hommansa nyt tosi hyvin. Niin. Siellä on pari pettymystä ollut, mutta... Mitkä on ollut pettymyksiä? Nyt se menee... No mä en sitä Hulkista hirveästi välittänyt, mutta se oli ensimmäisiä leffoja koko sarjassa, niin mä annoin sen vähän anteeksi. Thor 2 oli mulle ihan hirveä valtava suuri pettymys. Mä en ymmärrä, miksi ihmiset haukkuu esimerkiksi Iron Man 2. Se oli mun mielestä hyvä. Niin. Kyllä siellä pari semmoista pettymystä on, mut. Niinku toi olisi voinut olla mun mielestä paljon parempi toi. Ne. Oh yeah! The... Toi... Kun on kaksikko on palannut. Joo, mut toi olisi voinut olla mun mielestä vielä parempi toi se Age of Ultroni. Joo. Se oli hyvä, mut se olisi voinut olla paljon parempi. Kyllä. Ja sitten kun se DC nyt se tekee sitten niin kauhean synkkä. Niin. Niinku mä katsoin yksi päivä Johannan kanssa, kun ne. Mä haluan... Se on nyt lämmennyt sille Marvel-universumille ihan hirveästi, kun se ei ikinä katsonut supersankarileffoja ennen kuin mä sen pakotin katsoa niitä. Ja nyt sitten toi, me katsottiin se Man of Steel. Joo. Ja mä oon nähnyt sen niinku 2 kertaa varmaan aikaisemmin. Niin. Ehkä 3. Mä yleensä kun mä näen jonkun kerran, niin mä katson sen aika hyvin pian sen jälkeen toisen kertaa. Näkee ennen mitä sä missasit. Joo. Sitten ekalla kerralla kun katsoo ihan eri silminsä. Mut nyt kun mä katsoin sen, niin vittu se on pitkä ja tylsä elokuva. Man of Steel. Niin. Niin on. Ihan oikeesti. Mua pelottaa se, että ne tekee kaikista muistakin semmosia. Ja sitten mä vihaan sitä, kun Christopher Nolan, kun sen Batmanit, ne oli ihan mahtavia. Joo. Ja nyt tosi usein näistä Batman, näistä tästä uudesta DC-universumista, niin. Sitten käytetään sanaa very Nolan-y. They are making the new DC universe. Like really Nolania. Näin. Ensinnäkään sen ei pitäisi olla kirosana, se on ihan mahtava ohjaaja, joka tekee ihan mahtavia elokuvia. Kyllä. Mutta kun ne tekee sitä semmosen synkän, niin ne on tehnyt ensinnäkin siitä hirveän kirosanan nyt. Ja... En mä näe Nolania kirosanan. En mitään. Ei niin, mutta ei sitä pitäisikään käyttää, mutta se on kauhean, ne tekee sitä ihan naurettavan synkän. Vaikka kyllähän ne lähtökohdat ihan eri lailla silleen... On, sillä lailla, kun silleen, miettii koska, DC-universumia niitä hahmoja, niin nehän ne, on tosi synkkiä. Joo, ja ne ei tee niin kuin... Siinä missä noi on tehnyt niin kuin Marvel semmosia niin. Samaistuttavia supersankareita, millä on ihmisongelmia, niin siinä DC tekee jumalia. Niin. Että kyllähän se siinä vaikeammasti... Se on ihan vitun synkkää. Niin kuin se Batman vastaan Superman trailerin, niin se on ihan vitun pimeä koko ajan. Niin. Siinä on oikeasti musta ja harmaa on ne sävyt, mitä siinä trailerissa nähdään. Kyllä.
Ja siitä, ootko sä nähnyt semmosen pätkän, kun oliko se YouTubessa vai missä, niin kun ne oli värikäsitellyt pikkasen Man of Steel-elokuva. Ne oli ottanut kaiken semmosen harmaa ja kaiken semmosen ns semmosen vähän synkää ja masentavan pois. Ne oli vetänyt siihen kunnon saatana värit niinku kunnon supermassa. Vittu se näytti hienolta. Semmoselta, että wow, niinku tommonen se olisi kuulunut olla. Koska se on, siihen kuuluu Supermanin. Oho, se oli niinku ihan vitun tylsä. Ihan oikeesti, se oli mulle semmonen, että mä katsoin sen ja mä tajusin, että oh my god, ihan niin. Tosi. Niin. Se mua ahdistaa, että seuraavista voi tulla ihan samanlaista. Mä tykkäsin kyllä, aluksi mä pelästyin sitä, kun Ben Affleck kästettiin. Niin. Sitten kun se kästettiin se Ben Affleck, niin pelästyin ensin vähän. Mutta se näyttää ihan tosi hyvältä mun mielestä siinä trailerissa. Joo. Siitä voi tulla oikeesti hyvä täsmän. En mieti sitä yhtään. Odotan Suicide Squadia. Joo, se näyttää hyvältä. Sen, Margot Robbie näyttää ihan mahtavalta siinä Harley Quinninä. Joo. Siitä voi tulla ihan mahtava. Ja näin, mut kauheen synkkä ja niistä voi tulla tosi pitkäveteisiä niistä. Siis se oikeesti, katsotaan mitenkä käy. Se on niinku... Jääks nekin tuu kaikki 2016? Mun mielestä joo. Vittu oikeesti ensi vuonna tulee, ei oo rahaa mihinkään, koska pitää vaan niinku mennä tsekkaan leffa. Mutta, takaisin matsiin. Joo! Mikä fiilis? Ryback on vanha tuttu. Mä en tiedä, mä oon vähän jännää nyt. Mulla on jotenkin... Vai, mulla on vähän noit tärinät tosta viime... Takeristä. Joo. Oi helvetti. Tää on huonoin Spanbusteri. Ei kyllä siellä huonompiakin. Onko? Oh. Ja boom! Ghost Dynamite! Rolling out of harm's way. Smart. Tuli mieleen heti P.O.D.in boom beat. And he's forced back in the ring. And Boom. Maverick has the wherewithal to avoid taking any damage. Watch it! Oh, and he eats the canvas! Maverick counters it. Onpas nyt keskittynyt, mäkin oikein rupesin... No, kuussa joo, ei mitään, mä koitan, mä höläjän sitten. Höläjän täällä. Aha! Sitten. Peleistä puheen ollen, niin käydään varmaan tuossa joku kerta vähän laareja läpitte kanssa, jos löydetään jotain kultaisia hienoja, niin voidaan vähän tehdä niistäkin video sitten. Ja toi Rocket League mua on kiinnostanut ihan sikana se. Niin se jalkapallo. Niin, se autojalkapallo homma. Se oli aika hienon näköinen. Pitäisikö mun ostaa se? Niin se... Tuolta... Playkaupasta. Niin, kun mä saisin sen heti tosta. Se maksaa 19 euroa. Ossa. Pelattais sitä vielä... No en tiedä, heitetäänkö tänään. Ei, mutta mulla on tulevalla viikollakin hirveesti lommaa, niin... Kyllä, mä tulevalla viikolla aina. No niin, tarvitsee katsoa mikä rahatilanne on. Nyt on vähän sillä lailla, että tarvitsee katsella vähän. Jebo, jebo! Puhus jotain nyt, mulla on niin safe, mä en tiedä mitä sanoa, mä haluan... Mä vaan keskityn tähän matsiin, kun tää on... Please can't be quiet, people want to hear us speak! Yes! Very much. Vai nyt facecamiakään, niin ei voi vaan katsella, kun me ollaan täällä suuautumassa. Sitä on kyllä kysytty paljon. Nyt on vaan täytyy viritellä. Viritellä se kuntoon. Mä vaan toivon, että siihen uuteen peliin, kun näin. Haluatko sä nähdä, kun Raivokki kantteeraa? No ei mielelläni, mutta katsotaan. Niin tolla. Oho, ai niin silloin sinne tulee. King, you say Ryback's heart pretty black stinks? Yes. Olikos? I have to agree with you. Many have wondered what truly caused Ryback to turn to the ways of evil. Jaha. Was it something that was personal? And it's a subject he doesn't exactly seem approachable about. Right. Well, I can't say I'm surprised. Well, listen. What Ryback does is Ryback's business. Mulla oli kans joku pätkä juttu vielä jostain, mitä mä kattelin, vitsi kun... Onko sä jäänyt se? Mikä? Oi he,
Mä näin tänään semmosen yhden videon. Tää ei millään tavalla rasistinen, mutta... Tää alkoi jo hyvin. Oh, se oli vaan niin hemmetin hauska. Siinä... Suomessa on jossain semmonen paikkakunta kuin Kela. Joo. Netissä on semmonen video, kun siinä on joku... Jaa, niin se... Muista ihan, onks sä nähnyt? Oo, mä nähnyt, se kävelee sinne suuntaan ja... Ei oo enää ei oo pitkä matka. Voi vittu. Mä nauroin ihan viisasti, kun mä näin sen. Nyt tapahtui jotain vitun hienoa. Ohohoho, ja niin tapahtuikin. Oh, oli siis, mutta... Nyt on niin lähellä. Mikä sillä pää oli? Näitkö? Mä en, nyt en muista kyllä. Oho, enpäs odottanut tätä. En kai. Mitäks tää ihan... On, guys. We have a seeker! Huu! What's up? Sillä oli sun kanssa jotain beefiä. We have a battle of words going on here. Oh no, completely caught off guard. Oh! Told you. Oh man, is he fired up? Nyt sinulla tulee Matt Harjaa mieleen nyt. Oh yeah! Vittu kun ei lähdenyt kurkusta oikein hienon. Mä olin ennen tota Matt Hardy-fani kuin Jeff Hardy. Se oli Matt Hardy-ova. Mä olin myös, mut sitten jotenkin Jeffi, kun ikää tuli, niin siitä muodostui. Mut se sai paljon enemmän aikaakin. Joo. Mä muistan vaan jotenkin sen version vani. Mitä tää hakee? Mä en tiedä. Siinä on ihan selkeästi täällä... Niin on. Täällä joku juttu. Aha. Haluatko sitä Big Bootia vettä? Mä en tiedä. Ei. Mitä? Haluatko viedä sut tohon? Tee sä sille se. Ei kun sulla se. En mä tiedä. Ei. Oh my god. Moments rewind. So much. Yes, yes. Hui! Sano mulle sitten, kun mä teen sille jonkun iskun, että mikä sillä on pää. Okei. Okay. And he gets escorted back through the ropes, rolling out of harm's way. Se on iso. Smart strategy there. It's huge. Hello. Ei näytä. Ei näytä. He can barely stand, but he's still... Mikä se näytä vittu on? Kai se punainen on. Mä haluan käyttää tota sitten, jos se on. Niin. Jäljen luovutus just puhuttu. Niin. Punainen se on. On se! Tää stamina loppuu, ei se mitään, ei se mitään, ja signaturekin on taas siihen. Ei se mitään, ei se mitään! I'm gonna rip your head off! Miks musta tuntuu, että tästäkin tulee niin tiukka? Miks musta tuntuu, että se counteraa tänkin? Counter is possible when you're fucking right back! So, it's finishing so. Though! Yeah, yeah! Bye bye! Ja kato vielä, kauas keskellä tehdään. Jumalauta. Ja ihan keskellä. Ei, mutta pääsikö mä... Ei saatana! Piti mennä nätteilee! That was my fault again! Nätteily on kyllä perseestä tässä pelissä, se muuten kostautuu aina. Tää oli puhutaanko se yleisöön? I feel like punching myself in the face. Kuulupa hienosti tuolta vielä. Se, kuuliksä mitä suuri? Three ball threads. Three ball threads. Ei uusi vai? Joo. Pitäis antaa sille. That would be survival seriesiin sopii vielä. Joo, pistetään vaan. Oi, oi, oi. Brock Lesnar, Kane. Lesnari, mä toivoisin, että se nousisi tuolta. Mitä kun niitä ei saa niitä eliminationeja, triple threat? Hei! Aron, kuka meiltä muuten unohtuu ottaa tän rosterin? Ei oteta. Okei. Bane tuli ja meni. Joo. Ei, ei oteta. Mä aloin miettiä. Yhtä innostunut. No, ei sitä tarvita. Mä haluan, että noin saanut tag team -mestaruuden noin mun digipojat. Saatana. Aha, okei. Okay. Daniel Bryan. Oh, siinä oli hullupäät. Joo. Meiniä. Hullupäät. Kyllä.
Vittu on hullu päät. Joo. Siinä oli hullu päät. Mä en ole ikinä kuullut tuon. Siis mähän hoin sitä niinku jatkuvasti. Etkä mä sanoin ole. Hullu päät. Joo joo. Etkä kysy Hannalta. Kysy Hannalta, kuinka paljon mä hoin sana hullu päät. Et aina kun mun aikana hokenut. Nyt kun alkoi se miettiä, niin mä en... Niin. Niin. Mä en pitää hankata enemmän. Selvä. Kyllä. Done deal. The deal is done. Mulla alkaa olla nää. Mullakin. Olisiko Subway? Jossain kohtaa. Ai Subway. Eat fresh. Eat minorly fresh. Eat something like what looks like a... Mä mäsin paljon mieluun Hese. Juu, mä en. Mä en nyt voi, koska I mulla... I think we have hirveen. A little bit of Mexican standoff right here. No mutta mä voidaan ihan hakeekin sillä, että mä käyn vaikka siinä naapurissa ja sä käyt naapurissa ja sitten tullaan niinku omien ruokin. Mua inhoittaa se Subway-ajatus, kun siinä on ne kaikki aina auki ja sitten joku myyjä vähänkin mennyt sitten seisoo siinä ja... Ai! Noni! Kyllä ne varmaan seisoo tuollakin, mutta... Ei mun tarvii ajatella sitä. Sisään nää! Ota toi tuomarin jalasta kiinni ja lyö sillä tekeri. Mä en... Kyllä! Hyvä! Oi, lyöks se päänsä vielä? Lyö! We don't have much time. These superstars will do whatever it takes to win here tonight. Heitä pois. Vihreä palkki on aika lailla pois. What a reversal! Great reversal! Nyt toi Takerin ihme Tomahawk-aikkaus on kyllä aivan perseestä. Ja mä en oikeesti... Mikä siihen... Tomahawk? No tommonen vitun baby Tomahawk, saatana. Kato nyt toi perkeleen tukka. Tomahawk on kirves, vittu! Niin on! Mut on siinäkin tommonen harja. Harja. Toi vaan jalkamatta. Tomahawk! Mä ajattelin... What the fucking Tomahawk, dude! Mä oon sanonut aina Hawk tyylisti tämmöstä... Hienoa... Hiustyyliä Tomahawk. Tomahawkiks. Okei. Okay. Mä ajattelin siis tän pelin jälkeen mennä hei syömään. Joo. Se. Onko olla vähän heikko ollut? Kyllä nyt on aika monesta katabolia käynnissä. Boom! Hyvä aika hyvä. Ja sieltä tullaan alastaan samovaa lujaa, iso lujaa, iso lujaa. Boom! Boom! Siis mä huomaan ainakin, että kun mulla mikä on nälkä... Mikä on lempisuklaa? Fletcherin sininen, se paksu. Mä en tiedä, se maistuu täysin samalta kuin se pienempikin, mutta se paksu. Se on jotenkin... Kyllä. Koolla on väliä. Täysin. Yes. Ethän sinäkään pientä ruskeeta suuhunsi laittaisi. Mikä se on? Some serious momentum with DDT motherfucker! Onneksi et tehnyt sinutin. Toi Takeri on kyllä oikeesti niinku vuoden pinfall-artisti. Oh, to head off. Ai wait, ei sit. En halunnutkaan sen. Tuleeko hyvä? Eikä oo. Oh! Fast and Furious. Hyvin vedit kyllä ton comebackia ajan tos. Thanks bro. Oho, mikä se oli? Hyvä kun toi... Sä käytit jotain kiivoimaa. Tosta sun oikeesta kädestä sen naamaa. Sellainen... Mä en niin haluaisin Dragon Ballia taas oikeesti ruveta kattelemaan. Mutta kun on sen Zetan on kattonut niin vitun monta kertaa. Se on paras. Se on paras. Ja onks sä kattonut sen kun... Mikä on suuritulosin anime-elokuva ikinä? Sitten kun mä sanon tän, jos et sä tiedä sitä heti, niin sä oot silleen, no vittu tietää. Suuri tulosin anime elokuva. Oh shit! Toi...
Mä en osaa kyllä sanoa. Ensimmäinen Pokemon alku. Joo. Kyllä. Mä muistan silloin, kun mä otin Biosa katsomaan se, kun se tuli elokuviin. Ensimmäinen Pokemon-elokuva. Sinne taattiin lisää penkkejä, että saatiin kaikki mukulat istuun. Ja se oli ihan vitun täynnä, siis oikeesti. Se oli ihan hemmeti hieno. Mä muistan, aivot räjähti. Mutta onhan se nyt ihan vitun hyvä. Itse asiassa katselin sen tuossa pari kuukautta sitten YouTubesta. Mä katsoin sen, mä tykkään siitä Lugian yksi ensinnäkin mun... Niin siinä tokas alkuosa. Joo, oh, suosikeista niinku legendaaripokemonista. Joo. Mut sitten mä tykkäsin siitä, missä oli Entei. Joo, sitä mä en ookka. Se kolmas. Tai siis on sillai kattonut, mutta niinku... Unownit ja... Joo. Joo. Mutta en mä sillai niinku sitä tarinaa. Mä tiesin, että se kun se toivoi, että sen isästä tulis vähän niin... Mm. Ja Unownin tarina. Se oli vähän jännä se tarina. Hyvä matsi mun mielestä. Thanks, bro. Congrats. Tästä on tullut nyt niin hyvä kolmion draama jotenkin. Kaikki on voittanut vähän matseja. Mm. Mm. Mutta ei ole varmaan This Sunday vielä tämä. Pistetäänkö me tauolle ja haetaan syömistä? Vai pelataanko siihen asti? Voidaanko mennä nyt hakemaan? Mennään hakemaan. Del Rio ottaa siihen vielä purokista voittaa.